Mä pelaan siksi, että mä voisin oppia ja kehittyä. Mä pelaan mun lapsille. Minä pelaan fanille. Mä pelaan, että mä tulisin paremmaksi. Mä pelaan lapsen lapsille ja kisikselle. Mä pelaan, koska se on osa mua. Mä pelaan koripallon ystäville, jotka seuraavat pelejä kotisohvalla. Mä pelaan ihan vaan itselleni. Mä pelaan loistaville koripallosuorituksille. Mä pelaan pelaajille, jotta heillä olisi kaikki hyvin. Mä pelaan Suomelle. Mä pelaan eläkseni täysillä. Mä pelaan susiengille. Mä pelaan sille isolle joukkueelle. Siihen ei kuulu vain ne 12 pelaajaa, valmentajat. Siihen kuuluu kaikki, jotka tähän pistää intohimonsa ja energiansa.